Mun kasvojoukasuosikki numero 4 juuri nyt on vanha tuttu suhina hymy. Hengitä nenän kautta sisään ja pidä hartiat alhaalla. Tehdään tästä oikein sellainen rauhallinen hengitys, että annat vatsan pullistua sillä sisähengityksellä. Ja siitä kun hengität suun kautta ulos, niin suhise. Niin pitkään kuin suinkin voit, niin hermosto rauhoittuu niillä pitkillä suhisevilla uloshengityksillä. Ja sä samalla automaattisesti aktivoit täällä isoa poskipäälihasta, joka kohottaa suupieltä ylöspäin ja tekee vähän volyymiä tänne poskipäähän. Eli nenän kautta rauhallisesti sisään ja suun kautta. Vielä vaan. Tähänkin harjoitukseen löytyy tarkemmat ohjeet mun alkuvuoden kasvojoukan tehotreeni-videolta.